Moi! Tässä jaksossa, tässä Finnugrin Machinin jaksossa ei tehdä työstämistä ollenkaan. Tällä kertaa tehdään semmoista tyypillistä saksalaista toriruokaa. Eli kyseessä on Kartoffelpuffer, eli perunaletut. Ja sitten niiden kanssa tehdään suomalainen vihannes, eli uunimakkara. Joten eiköhän aloiteta. No niin, ja semmoiseen perunalettuun nyt sitten tulee. Siihen perunalettuun tulee, mä teen nyt tämmösen pussillisen, eli tässä on kilo perunaa. Nämä tulee siihen. Sitten siihen tulee 3 tämmöistä kananmunaa. Ja ohjeessa, saksalaisessa ohjeessa oli 1 sipuli, mutta kun saksalaiset sipulit on isoja, niin näitä suomalaisia on ehkä syytä laittaa 2. Ja sitten siihen tulee suolaa, mitä löytyy tässä. Mitään muuta siihen ei sitten tule. No niin, ja sitten on näiden aineksien esikäsittely. Että ekana nämä perunat. Tietysti ne täytyy ottaa pussista ulos. Jostain kumman syystä. Näin. Sitten oli nämä 2 sipulia. Ja näille perunoille mä en kuori näitä. Nämä kuoret menee sinne ihan samalla tavalla syötävien joukkoon niin kuin kaikki muukin. Eli näistä mä vaan otan ylimääräiset mullat pois päältä, jos näitä on. Nämä on tämmöisiä pestyjä perunoita, niin eipä näissä just mitään multaa edes ole. Et hyvä, ettei ole niin kuin suorilta voisi ruveta raastamaan. Ja siitä vaan. Tämä homman nimi on vähän semmonen, että tänne ei saisi kauheasti joutua vettä tänne joukkoon. Et nämä ehkä kannattaa kuivata ennen kuin raastaa. Ja tämä perunalaatu siis on jauhoinen. Semmonen kiinteä peruna, niin siitä ei tuu niin hyvä. Siitä tulee vähän semmonen kiinteä, etten sano. Ja noin ja vielä tää viimeinen. Nämä oli yllättävän hyväkuntoisia perunoita. Ja sitten tää sipulin kuoriminen. Tässä on jokaisella varmaan ihan oma tyyli, miten tää tehdään. Mä itse lähden täältä juuresta ja katkaisen tämän tuolla tavalla, jolloin mä pääsen kiinni tuohon kuoreen toivon mukaan. No en päässyt. Tässä nyt taitaa lähteä aika paksu kuori. Sipulit on väliin aika, varsinkin luomusipulit on hankalia. No joo, no siitä nyt tuli vielä pienempi sitten. Ja sen jälkeen kun tää on näin, niin sit mä vaan katkaisen tuon latvan tuolta pois. Noin. Sitten tämä oli seuraava ollut. Tää näyttää siltä, että tätä ei tarvitse edes kuoria. Tää siis raastetaan sen joukkoon niin, että tää taitaa mennä ihan tämmöisiin. Oh, wow. Siinäpä se. Nyt on kuorittu ainekset. No niin, ja sitten nämä pestyt ja kuoritut systeemit niin pitää raastaa. Ja tää on tämmönen tuiki tavallinen veije, joka taloudestahan tämmönen lähes olkoon löytyy. Eli mä käytän tätä karkeaa puolta tähän hommaan. Eli siitä vaan sitten raastetaan kilo perunaa. No niin, ja seuraavaksi sitten nämä 2 sipulia. Ja nämä kokee ihan tämän saman kohtalon noiden perunoiden kanssa. Eli täällä samalla karkealla raastimella niin vedetään nämä. Ja näin
Sipulien kanssa on sellainen ovala juttu, että niitä kannattaa vähän pyörittää tässä samalla kun tekee. Niin siihen ei tule semmoista pursetta tuohon reunaan. Eli jos huomaatte, niin mä pyöritän sitä vähän samalla kun mä raastan. Niin sinne ei tule semmosia isoja klönttejä missään vaiheessa. Ja tietysti nyt on semmoinen asia huomioitava, että suomalainen sipuli on saksalaista sipulia paljon ärtsympää. Eli voi olla, että tässä on liikaa sipulia joidenkin makuun niin yhdelläksi. Ja mä en uskalla tätä pitemmälle, kun siinä menee sormet tosi helposti. Mut mulle taas sipuli käy. Et sen takia tätä menee tänne. Noniin, nyt ollaan lähellä. Ja arvatkaa huviksenne, meneekö silmiin? Voi ihme. Okei. Meillä on sipulit siinä. No ei oo hääppönen läjä. Ja sitten tää sipuli laitetaan tänne perunoiden päälle vaihannoin. Mä sanoin jossain vaiheessa, että tähän ei muka tulisi mitään muuta. No tuleehan siihen tietysti. Eli mulla on tässä vaimostani johtuen niin gluteenitonta kamaa, mutta tähän käy tavallinenkin vehnäjauho. Ja sinne laitetaan yllättävän vähän. Eli tämän kokoiseen annokseen, niin jos mä nyt vaan löydän tuolta tämän kokoiseen annokseen, niin ruokalusikallinen. No tässä on tämmönen vähän kukkurainen ruokalusikallinen. Sen verran. Ei enempää. Sitten ne 3 kananmunaa. Yeah. Varmaan tunnistatte hyvän veitsen. Tää on Fiskarsin veitsi ja tässä ei muuta kuin laitetaan ne tuonne noin. Aukeapas nyt siitä. Noin. Eka. Toka. Ja viimeinen eli 3. Nämäkin oli aika pieniä nämä munat. Pitäisiköhän siihen jumatsukka laittaa vielä yksi lisää, kun tätä tuli näin paljon. Ja nimittäin tää kananmuna pitää sen kasassa. Nyt jos siinä on liian vähän kananmunaa, niin ne ei pysy kasassa rööpät. Mä laitan sinne vielä yhden ihan sen takia, että eivät sitten leviä pitkin. Sinne meni. No ei mennyt kuoria. Hyvä juttu. Otetaanpa sitten tämmönen näin. Tää varmaan käy hyvin tähän. Eli tää pitää nyt saada sekaisin. Ja noin perunan kuidut on vähän silleen hankalia, että ne tuppaa vähän protestoimaan, kun tätä rupeaa sekoittamaan, niin ne ei oikein taho seot. Tietysti yksi asia, joo. No, voisi olla hyvä idea lisätä se suola ennen kuin sekoittaa. Ja tätähän ei sitten laiteta suoraan tonne ruokaan, vaan ekana kämmenelle. Ja olisiko tossa sopiva määrä? Sinne. Suolaa voi aina lisätä. Eli sen kanssa ei ole mitään ongelmaa sillä lailla, että se niin kun, että sitä olisi liian vähän, koska sitä saa aina lisää laitettua. Sen poissaaminen ruoasta voi olla ongelma. Se on vähän sama juttu kuin työstää metallikappaletta ja sitten vetäset yli, eli tulikin alamittainen tai ylimittainen, riippuu nyt sorvaatko sisä vai ulkopuolelta. Niin sitä metallia on pirun hankala saada takaisin sinne. Niin ihan sama juttu tämän ruoan kanssa, että suola on se mauste, jolla ruoka yleensä sitten pilataan, jos jollain. Ja sitä ei saa ruoasta niin kuin oikein millään pois. Et sitä ei pysty kompensoimaan oikein millään, se on suolasta sen jälkeen. Ja sit siinä on kaikennäköisiä ongelmia, sit tulee helpommin. Jano, onks tossa nyt jauhoa? Hitto vielä.
Ne sais olla kyllä tasaisesti siellä. No niin. Siinä on meidän lettutaikina. No seuraavaksi sitten makkarat valmistellaan uunikuntoon. Mutta ennen kuin tehdään tuo, niin mä haluaisin näyttää teille yhden jutun näistä veitsistä. Siis tämmönen keittiöveitsi, näitä on monenlaisia tietysti. Ja sitten esimerkiksi tässä on nyt ääripäitä. Tässä on tämmönen Ikean puukko, joka on varmaan ihan hyvä, mutta jos haluaa selvittää, että onko se oikeasti niin kuin hyvä, niin yksi tapa selvittää, että on vähän kilauttaa sitä. Tämä kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Mun mielestä se ei kuulostanut just miltä. Ja tässä on sitten taas tämmönen hiiliteräksestä tehty, tuo on siis ruostumaton. Tämä on hiiliteräksestä tehty veitsi. Ja tässä on pikkasen erilainen ääni. Eli siinä on se soi. Tuo sanoo vaan, että pump. Ja siinä mielessä tämä ei ole kauhean hyvä veitsi. Sitten tämmöinen tietysti, että se pysyy hyvässä kunnossa, niin siihen voi käyttää tällaista teroituspulikkaa. Tämä on niin kuin semmoisen jatkuvaan veitsen hoitoon tarkoitettu. Eli sitten kun se pitää perushuoltaa se veitsi, niin se pitää ihan hiomakivellä terottaa. Mä oon tän aika äskettäin terottanut. Eli sitten tämä homma hoidetaan niin, että se vedetään noin, muutaman kerran tuolla tavalla. Ja mitään muuta ei tarvitse tehdä. Ja se on kuin partaveitsi nyt tuo. Ja okei, no nyt sitten vaan otetaan makkara pois paketista. Eli joo, se käy noin. Siihen ei tarvinnut kuin vähän koskettaa, niin se lähti. Siirretäänpä tuota vähän tuonnemmassa. Mä saan taas tämän tähän alle. Niin mä nyt tarkoituksella en näytä, mitä nämä makkarat on. Jotkut saattaa lukea tuossa läpi, mitä ne on. Hyväksytys näitte. Ihan tavallinen siis grillimakkara. Tää onnistuu itse asiassa oikein hyvin myöskin. Siis se varsinaisesti se suomalainen uunimakkara, niin sitä ei tehdä grillimakkarasta, vaan se tehdään semmoisesta HK Bleu. Eli tässä nyt näkyy, mikä etu on hyvästä terävästä veitsestä. Eipä tarvitse paljon painella, kun näitä halkaisee. Nämä menee ihan näin. Ja siinä on semmonenkin juttu, vaikka luulisi, että terävän veitsen kanssa teloo itsensä, mutta se on just päinvastoin. Eli tylsä veitsi on se, jonka kanssa itsensä lopulta teloo. Eli tää ei... Joo. Eli tämmönen veitsi ei... Se menee niin helposti siihen, että sitä on helppo myöskin ohjata. Ja tätä ei sitten parane jättää suolaveteen eikä suolaiseksi, kun tää on sitä hiiliterästä. Tää lähtee välittömästi ruostumaan. No sitten mä nyt laitoin tuohon, sitten meillä on tämmösiä, tää on ihan emmentaalia vaan, siihen laitetaan päälle jonkun verran. Eiköhän nuo riitä. Katsotaas nyt. Kai ne riittää. Mä laitan ne muutaman palan. Mulla on tässä tää toinen hyvä. Tää on Fiskarsin veitsi, joka on siis oikeasti ruokailuveitseksi tarkoitettu, mutta se on niin terävä, että sillä voi pilkuta vaikka näitä. Sitten mä vaan sijoittelen näitä tuonne väleihin. Noin voi sitten syödä. No, vielä yksi kikka kolmonen. Ennen kuin lähdetään paistamaan näitä, on, että tämä uunivuoka, niin mä laitan tähän paperin. Tällä tavalla niiden makkaroiden takia, niin ne makkarat ei sitten kärähdä tuohon uunipannuun niin tiukasti kiinni. Jaha, no. Silloin päästään siihen, että tämän puhdistamisesta tulee vähän helpompaa.
Ensinnäkin mulla on täällä sivulla tämmönen astia. Tää on jotain terästä. Ja mä laitan sen levyn hyvin pienelle lämmölle, minkä päällä se on. Ja siihen tulee sitten päälle tämmöistä alumiinifolioa, niin että se pitää lämmön siellä sisällä. Elikkä tähän päälle tulee siis tämmönen alumiinifolio näin. Ja sitten ne mun perunaletut menee tänne näin. Ja nyt täytyy katsoa tosiaan, että se levy, jonka päällä tää on, niin ei ole mikään hehkuvan kuuma, vaan semmonen sopiva. No niin, sitten tää olikin jo lämpenemässä. Kai on. Ja tähän laitetaan, kun näitä paistetaan, niin tää on ensinnäkin teflonpannu. Se helpottaa jonkun verran tätä duunia. Ja siihen ei laiteta mitenkään vähän tätä öljyä, vaan sitä laitetaan ihan niinku silleen, että siellä on semmonen 5 millin kerros nyt ainakin. Tää on ennemminkin semmoista pannulla friteerointia kuin paistamista. Sitten mä yleensä heitän sinne vielä pala voita. Okei, sitten tää varsinainen mömmö, kunhan tuo nyt lämpiää tuosta tämä. Katsotaan nyt, kuin meidän käy. Eli otetaan täältä tämmönen sopivan kokoinen. Mä en yhtään tiedä. Kokeillaan tuommoista nyt ensin. Sitten sitä painellaan siihen niin, että siitä tulee tonne lättänä. Sitten otetaan seuraava. Ja kannattaa aina sekoitella sitten, että näköjään 2 siihen sopii ihan kiltisti. No. Sitten katsotaan, miten meidän käy. Tää oli pikkasen ehkä kylmä tää pannu. No niin, tässä nyt on paistettu nämä perunaletut. Nämä viimeiset tuli riittävän rapealla kuorella, mutta sillä voi olla joitakin, jotka ei ole riittävän rapeita. Mutta no joo, se ei yleensä vaikuta makuun millään tavalla. Mutta se mikä vaikuttaa makuun on se, että jos se on vähän raaka sisältä, niin että nämä hautuu vielä tuossa levyllä. Siinä on levyt tosi pienellä teholla. Ne siellä hautuu vähän aikaa. Ja mä oon laittanut ton uunin päälle. Ja seuraavaksi mä viritän meidän kellon. Täällä on tämmönen hauska pikku kello, joka tikittää. No niin, tässä on nyt sitten meidän hieno kello ja tuossa on nyt vähän yli 10 minuuttia. Makarat on uunissa ja siellä on 240 astetta suurin piirtein. No niin, ja sitten se perinteinen annos, että mitä siihen tulee. Ensinnäkin siihen tulee tietysti tämmönen perunalettu. Jep. Sitten siihen tulee 1 makkara. Jep. Ja sitten siihen tulee yllätys. Siihen tulee omena sosetta. No. Ja tämän jälkeen se on muuta kuin ääntä kohti.
No niin, tässä on nyt sitten tämä tämänkertainen Finnogric Machining-episodi. Se loppuu nyt. Eli tuommoinen annos tehtiin, mä syön sen seuraavaksi. Saa nähdä, ollaanko sitä hengissä huomenna vielä. Ja joo, seuraavassa jaksossa sitten tehdään siihen hitsauspyörittimen sykloidiseen vaihteistoon sitä pohjalevyä. Mä oon jo aloittanut sen tuolla, mutta tää nyt tuli vähän yllättäen tähän väliin. Okei, siihen saakka, hei hei!